Tanssiystävät, onpa todella upea tämä rivi täällä. Kyllä silmä lepää, mutta kyllä voin olla ylpeitä tästä porukasta jo nyt, vaikka emme ole nähneet heidän vielä esiintyvän. Eiköhän anneta vielä yhdet raikuvat aplodit heille. Joku ihmis on joskus sanonut, että yhdenkin ihmisen käteen tarkoituksilla on merkitystä. Nyt te hyvät kilpailijat kuulitte monia käteen tarkoituksia. Ei tarvitse kuin pitää päästää, eikö niin? Jälleen on siis tullut aika selvittää vakiotanssien Suomen mestari vuodelle 2009. Tanssi on laajalle levinnyt harrastus ja tarkkaa harrastajien määrää ei oikeastaan tiedetä, mutta Suomen tanssiurheiluliiton jäseninä on seuroja, joiden yhteenlaskettu jäsenmäärä on noin 16 000. Ja siitä vaan voi vetää johtopäätöksen, että kun sitten on niitä, jotka ei ole jäseniä, niin voi sanoa, että kyllä moninkertainen varmasti on harrastajien määrä. No mikä on sitten tanssin suosiosalaisuus? Kyllä varmasti tanssii tähtien kanssa televisio-ohjelma on jonkin verran lisännyt sitä, mutta kyllähän tanssi on suomalaista kulttuuriperintöä ja tanssi on kuulunut suomalaiseen kulttuuriin hyvin kauan. Minulle tämä tilaisuus on suuri kunnia ja ilo. Ei ainoastaan siitä syystä, että nyt nämä kilpailut on täällä Pohjanmaalla, vaan myöskin siitä syystä, että itse pidän hyvin paljon tanssimisesta ja tuo meidän aivan 4-vuotias kaiket lauantai ja sunnuntai, kun tullaan tänne Pohjanmaalle ja perjantai-illan tanssiin ja on hyvin kiinnostunut tanssimisesta, että saa nähdä, että minkälaisen kärpäsen huoleman tästä kilpailusta hän sitten saa. Dear friends of dancing, it is the time for the Finnish ballroom dance competition championships in 2009. Dancing is a wide scope. The member clubs of the Finnish Dance Sport Association have around 16,000 members, but the real number of dancing devotees is many times higher. I'm sure that the TV show Dances with the Stars have contributed to the increasing popularity of dancing. It is a pleasure and honor for me to be taking part in opening the Finnish Ballroom Dance Competitionship here in Kurikka. It is a great that the championships take place in Ostrobothnia, as many Finnish dance stars, some of them even internationally renowned, come from this part of Finland. Siitäkin syystä on hienoa, että nämä kisat on täällä Pohjanmaalla, koska meillä on hyvin paljon tanssijoita myös kansainvälisillä areenoilla täältä lähtöisin, täältä alueelta. Tanssi on hyvä tapa monelle teistä jopa elämäntapa edistää terveyttä ja hyvinvointia. Sosiaali- ja terveysministeriössä ja nimenomaan siellä peruspalveluministerin tontilla me juuri pyrimme siihen, että tällaista liikuntaharrastusta lisättäisiin ja elämäntapojen muutoksilla aikaansaataisiin siihen oikein hyviä tuloksia Suomessa ja vähemmän sairauksia. Hallitusohjelman mukaisesti sosiaali- ja terveysministeriössä on käynnissä terveyden edistämisen politiikkaohjelma, jonka tavoitteena on väestön terveydentilan nostaminen ja terveyserojen kaventaminen. Vuoden 2009 painopisteenä meillä on uusien luottamushenkilöiden kouluttaminen, että me entistä enemmän myös päätöksentekijät saataisiin terveyden edistämisen tielle. Hallituksen toimesta on käynnissä eri ministeriöissä ja erityisesti sosiaali- ja terveysministeriössä paljon muitakin toimia, joilla haluamme muuttaa ihmisten elämäntapoja ja estää sairauksia ja luoda elämänlaatua. Esimerkiksi kansallinen terveyserojen kaventamisen ohjelman toimeenpano on käynnissä ja myöskin valtioneuvosto antoi viime kesänä periaatepäätöksen terveyttä edistävän liikunnan ja ravinnon kehittämislinjoista. Erityisesti haluamme pitää huolta haavoittuvista väestöryhmistä, kuten lapsista, nuorista, vanhuksista ja sairaista henkilöistä, sekä niistä, jotka tarvitsevat erityistä tukea terveyttä edistävien elämäntapojen omaksumiseen ja ylläpitoon. Se muutos, mitä nyt halutaan yhteiskunnassa terveyden edistämiseksi saada aikaan, se vaatii paljon sitä yhteistyötä, hallinnollista yhteistyötä, eri ministeriöiden välistä yhteistyötä, eli tällaista terveyskaikissa politiikoissa ajattelua, mutta se vaatii julkisen sektorin lisäksi myös yrityselämän ja elinkeinoelämän kanssa yhteistyötä, yksityisen sektorin ja julkisen sektorin kanssa yhteistyötä.
On hienoa, että meillä on urheilu- ja liikuntajärjestöjä, jotka ovat monessa mukana. Ilman järjestön panosta emme pääsisi niihin tavoitteisiin, mitä nyt haikailemme. Liikuntapolitiikasta pieni sana vielä tässä, eli liikuntapolitiikan painopisteenä on erityisesti lasten ja nuorten liikunta. Ja kun sitten tutustuin tätä tilaisuutta varten Suomen tanssiurheiluliiton tämän vuoden painopistealueisiin, niin aivan samat tavoitteet on myös liitolla. Lisäksi tietysti aikuisten harrastajien kuntoliikunta on siellä myöskin painopistealueena. Valtion budjettikin tukee liikuntatoimia ja liikuntaharrastusta niin julkisen sektorin kuin sitten järjestöjenkin puolella. Meidän budjetti kaiken kaikkiaan on 118 miljoonaa euroa ja siinä on kasvua 12 miljoonaa euroa viime vuoteen nähden. Ja se, että yksi kolmasosa annetaan nimenomaan järjestöille. Kilpatanssia ja sen kehitystä tuetaan osana Suomen tanssiurheiluliiton avustuskokonaisuutta. Liiton valtion avustamisen lisäksi tuetaan tanssiurheilun yhteistyöhankkeita. Hyvät kuulijat, tanssi on hyvin kiehtova liikuntamuoto. Tanssi on hauska ja se sopii kaikenikäisille ja kaiken kokoisille. Tanssilajeissa on mistä valita, niin kuin tänäkin päivänä huomaatte. Tanssia voi yksin, kaksin tai porukassa. Tanssi on iloista yhdessäoloa ja liikunnan riemua. Tanssia voi harrastaa omaksi huviksi ja hyödyksi tai jopa kilpailumielessä, kuten tänään täällä. Tanssi on kaikille meille mahdollista. Tämän kilpailun järjestäjinä toimivat Suomen tanssiurheiluliitto ja tanssiurheiluseura Kasino. Tanssiurheiluseura Kasino on yksi Suomen aktiivisimpiin kuuluvia tanssiurheiluseuroja. Viime vuonna juhlittiin Kasinon 20-vuotista taivalta ja 20 vuotta on pitkä aika seuralle. Ja seura on osoittanut ansiokkaasti sen, että mitä voi saada aikaan pohjalainen seura. Kasino tarjoaa loistavat puitteet niin harrastajille kuin kilpailijoillekin. Oikein lämpimät kiitokset valtiovallan puolesta sekä tälle tanssiurheiluseura Kasinolle että Suomen tanssiurheiluliitolle. Teette erinomaisen hyvää työtä ja toivotan teille oikein paljon voimia jatkaa sitä hyvää työtä. This competition is organized by the Finnish Dance Sport Association and the Dance Club Casino. The Dance Club Casino is one of the most active dance clubs in Finland. Last year the club celebrated its 20th anniversary and indeed the club has had a great impact on dance sport with the fair play approach. The Dance Club Casino offers excellent settings for both dance enthusiastic and competitive dancers. The great work organizing this event goes to the Finnish Dance Sport Association and the Dance Club Casino. You have been doing an excellent job with dancing. Keep up the good work. Kohta saamme hyvä yleisö nauttia tanssin huumasta, hitaasta englantilaista valssista, tangosta, viinivalssista, hitaasta foxtrotista ja quickstepistä. Toivotan kilpailijoille oikein paljon onnea ja teille hyvä yleisö, nautitaan tästä tilaisuudesta. Oikein hyvää teille, hyvää jatkoa sosiaalista ja terveellistä kevättä. Kiitos.